kesta pakkaskelia pitele eikä oikein vesillekään pääse. Nyt tulee todennäköisesti hyvät jäät, niin ajattelin tässä tehdä sellaisen pikku videopläjäyksen semmoista niin itse ns. Häiritsevästä asiasta, että kun aika paljon näkee porukalla kuitenkin noita äänäskaleita, joka on helvetin hyvä asia, niin sitten niitä näkyy semmoisessa näin pitkässä varressa. Eli sitten ne on täällä näin niinku roikkuu jossain täällä näin. No, mua ärsyttää se sen takia henkilökohtaisesti, koska itse en voi ymmärtää, miksi ne pitää täällä näin pitkässä varressa. Koska ne voisi olla tyylikkäästi ja käytännöllisesti juuri täällä, missä ne olisi pois tieltä. No, tästähän ne on sitten mukavasti helppo nykästä ja näin. Mutta en nyt muista, minkä näköisiä kaupallisissa tuotteissa on, että onko niissä valmiina tämmöistä säätöjuttua. No, ei siinä mitään. Tällaisella säätöhommelillahan ne on kätsä säätää sitten niinku sopivaan mittaan tuohon leuvo alle. Näin. Mutta sitten, ja sitten kun tositilanne tulee, niin sä tästä vaan otat, niin kyllä se luistaa sieltä. Niin kuin näin. Että, mutta sitten on semmoinen pieni lieveilmiö tuolla taustapuolella. Eli kun se klipsu on täällä, tai se säätönuppi on täällä selän takana, niin sitten täällä on herkästi tämmöinen todella pitkä nortsa täällä ylimääräisenä. No joo, ei siinä mitään. Tässähän ne on oikeesti niinku, ne ei ole kairatessa tässä tiellä, kuten ne on tässä kohdassa, kun sä rupeet kairaamaan, niin sitten ne on tiellä ja ärsyttää ja kalaa ylös otettaessa tiellä. Niin sitten niitä näkee, että ne on heitetty pois. Eli se tipsi, mikä nyt oli, että jos sulla ei satu olemaan tämmöistä takin kauluksesta tuttua säätönuppia tai jotain vastaavaa. Otetaan se nyt pois. Eli oletetaan, että sulla on vaan tämmöinen suora naru. Niin ihan yksinkertainen, mikä löytyy varmaan joka taloudesta jossain vaiheessa, on tämmöinen leipäpussin sulkija. Eli laitetaan tosta leipäpussin sulkija tonne. Niinku tollain pikkusen taitettuna. Siitä tuli vähän löysä, kun se meni poikki. Mutta tätä oli taivuteltu jo niin moneen kertaan. Näin, eli siinä on leipäpussin sulkija toimimassa liukuna. Ja sitten otetaan tämä ylimääräinen narsa. Eli hyvä mitata tästä ensiksi, että mikä on se sopiva etäisyys tähän. Okei. Eli sitten se on helppo purkaa ja ottaa pois yli näin, kun sä lopet. Ja sitten, kun meet jäälle, niin laitat ne tuosta. Eli täällä oli nyt se leipäpussin sulkija tossa. Liukuu sillä hiljakseen. Niin sitten otetaan tämä ylimääräinen osa. Pyöräytetään tuosta käden yli, ympäri, näin. Ja siitä tulee tollanen. Ja otetaan toinen leipäpussin sulkija. Laitetaan se kevyesti tämän nipun ympärille. Näin. Kappas. Nyt meillä on siinä toi säätönuppi. Näin. Ja sitten ennen kaikkea tämä ylimääräinen osa on täällä tällainen kontrolloidusti, että se ei ole kauheasti tiellä. Ai että! Siinä meillä on nyt niinku helppo. Tossahan voi käyttää myös apuna vaikka kuminauhaa ja mitä muuta. Mutta toi leipäpussin sulkija nyt löytyy todennäköisesti jossain vaiheessa jonkun pöydältä. Mutta se, että
ihan niin kuin käytännön kannalta mun mielestä niin kuin niiden naskaleiden paikka on tässä, eikä jossain täällä munien korkeudella roikkumassa. Ja tota, tästä ne on sitten helppo napata, kun tullaan tosi toimiin. Toivottavasti kukaan ei niihin tosi toimiin joudu, mutta aina joku joutuu. Ja sitten kun se olisi joutunut käyttämään niitä, niin sitten hän on helppo täältä, täältä purkaa sitten. Ja laittaa klipsit uudestaan paikalle. Eli ei muuta kuin tuunailemaan. Käyttämään omaa mielikuvitusta, mutta ihan vaan vinkkinä. Naskaleiden paikka on tässä. Silloin ne on siinä niinku poissa tieltä. Silloin ne ei häiritte. Silloin niitä tulee käytettyä ja silloin ne on päällä.